Mun mielestä oikeastaan Aploilla... Mä oon Wienberg Markku, Aploilla töissä. Oi, Tapani Alankoja, sama homma. Mulla tulee Aploilla ihan kohta 2 vuotta. Kuinka kauan sä oot ollut? Mä olen kuullut kalustoon, että se tuli 18 vuotta tuossa toukokuussa täyteen. Nimi on Sundman Joona ja tämän hetken titteli Aploilla on myyntipäällikkö. No, mä oon onnellisessa asemassa siinä mielessä, että mä olen päässyt itse rakentamaan liki koko tiimin. Ja me ollaan haettu tietyn ominaisuuksien omaavia ihmisiä. Me ei välttämättä haeta sitä kovinta ammattilaista siltä puolelta, vaan me haetaan nimenomaan persoonaa. Kyllähän se niin kuin Aploilla tiimityöskentely, niin se on tosi luontaista. Ei näissä jutuissa kukaan pärjää täysin yksin. Työkulttuuri Aploilla niin on vapaa, mutta vastuullinen. Mä oon aina omassa niin kuin filosofiassani, haluan rakentaa tiimini niin, että ihmiset toimivat äärettömän vapaasti ja toimivat tiettyjen pelisääntöjen mukaan. Mua oikeastaan motivoi Aploilla se, että me päästään turvaamaan koteja. Miten me päästään olemaan mukana ratkaisemassa niitä asioita. Kehitysmahdollisuudet ja niin kuin uramahdollisuudet oikeastaan, niitä on tosi paljon. Eli voi siirtyä toisiin tehtäviin kotimaan myynnissä ja sitten on mahdollisuus myös lähteä meidän noihin kansainvälisiin myyntiyksiköihin. Mehän ollaan oikeasti iso yritys. Toimitaan Suomessa valtakunnallisesti ja sitten me ollaan osa Assa Abloy-konsernia, että me toimitaan käytännössä niin kuin globaaleilla markkinoilla. Kyllä ura kertoo, sitä on oikeasti tosi paljon. Ja Aploilla tämä niin kuin työn ja vapaa-ajan tasapainottaminen on suhteellisen helppoa. Perhe-elämä on kuitenkin niin tärkeää ihan hyvinvoinnin ja jaksamisen kannalta, niin se on hienoa, että työnantaja sitä puolta myös tukee. Päätettiin, että asiakkaiden kanssa voi olla myös hauskaa. Pistettiin meille lätkävuoro pystyyn. Meidän myynnistä porukkaa sitten on asiakkaista kerätty sopiva porukka ja käydään sitten tunnin verran maanantai-aamuisin höntsäilemässä. Että siinä saa viikon mukavasti käyntiin. Mä näen, että tämän koko tämän kokonaisuus työkavereista, toimialasta, se tekee sulle sen, että sun on tosi nastaa tulla joka päivä duuniin. Vai mitä mieltä Setups out? Se on vaan siis koko paketti toimii. Et ei harmita tulla töihin. Jos aamulla lähtee mielellään duuniin, niin silloin hommat on kunnossa. Kyllä.